Tervetuloa Sijoitussummittiin. Meillä on Helsinki Capital Partnersista salkuhoitaja Tommi Kemppainen. Tervetuloa. Kiitos. Ja nyt jutellaan siitä, että miten tässä markkinassa voi tehdä tuottoa. Mutta aloitetaan lyhyesti sillä, että kerrotko ihan pikkasen siitä, että mikä on Helsinki Capital Partners? Helsinki Capital Partners, varainhoitoyhtiö, josta uskallat olla ylpeä. Joo. Eli meillä on niin, että arvot tulee ensin ja tehdään työtä määrätietoisesti ja hyvillä mielin ja luotamme siihen, että se myös sitten kantaa. Ja yhtiö on perustettu? 2007 perustin yhtiön parin ystävän kanssa ja nyt meitä on itse asiassa kaiken kaikkiaan 10 henkeä tiimissä. No niin, okei. No jutellaan sitten hetki markkinatilanteesta. Eli Joo. Nyt on niin täysin poikkeuksellinen markkinatilanne, mutta mikä on sun näkemys, miksi tähän on tultu? Ja onko nyt niin poikkeuksellinen tilanne? Jos ottaa 50 vuoden perspektiivin, niin voi sanoa, että on. Jos ottaa 100 vuoden, niin oikeastaan ei. Eli minun ymmärrykseni on, että tällä hetkellä, mikä syö otsikoita, on luonnollisesti korona. Ja korona voi sanoa, jos katsoo markkinaa tämmöisenä kaoottisena järjestelmänä, niin korona on ikään kuin se perhonen. Mutta sen kaoottisen järjestelmän ne määräävimmät piirteet oman ymmärrykseni mukaan on se, että meillä on 80 vuotta pitkä velkasykli, mikä on tullut päätökseen. Ja sen lisäksi meillä on tämä meille kaikille sinänsä tuttu 7-10-vuotias business-sykli, joka myös on tullut päätökseen. Ja se, että ne samanaikaisesti tapahtuu, niin se oikeastaan odotti vaan tämmöistä perhosta, tämmöistä katalyyttiä, jotta asiat rupeaa tapahtumaan. Joo. Ja kaiken tämän juurisyy väitän olevan se, että länsimaiden väestörakenne on ikääntynyt niin paljon. Meillä on edessä hyvin mahdollisesti Japanin kaltainen tie, jossa voi todeta, että Japanin pörssi on tänään matalammalla tasolla kuin mitä oli 30 vuotta sitten. Ja heidän taas tämä väestörakenne oli silloin sen näköinen 89 kuin mitä länsimaissa on tänään. Eli kun työllisiä ei tule tekemään bruttokansantuotetta, vaan heitä poistuu, tuottavuutta on vaikea kasvattaa, se on aina ollut hankalaa, niin jäljellä jää, että otetaan velkaa, jota kulutetaan ja investoidaan velalla. Ja se taas on niin, että jossain vaiheessa velkaa on maksettava ja milloin se tulee loppupäätökseen se prosessi, niin se liittyy korkoon ja voi sanoa, että kun korko käytetään nollassa, niin silloin ollaan kiihotettu kaikki yksityiset yhtiöt ja valtiot maksimivelanottoon, ja se on jo nähty. Eli tämän osalta prosessi on tullut päätepisteeseen. No mitäs tästä seuraa sitten? Onko tämä nyt niinku vasta ensimakua vai? Kyllä se näin on. Okay. Eli näin voi sanoa, että jos haluaa tunnelmoida, minkälainen tämmöinen kaoottinen järjestelmä on suhteessa tämmöisiin shokkeihin, niin voi ottaa vaikka tämmöisen klassisen kaoottisen heilurin Googlata YouTubesta ja katsoa, miltä se näyttäisi. Siinä on 2 niveltä, miltä se näyttäisi, siinä on 3. Ja miettiä, että nivelet olisi ikään kuin tämmöisiä kansantalouden teemoja. Ja nyt ne nivelet siellä on tosiaan tämä väestörakenne, velan määrä, korkotaso ja sitten tällaisena perhosena korona. Joo. No mutta HCP:llä on tähän markkinatilanteeseen ratkaisu. Black nimi on kanssa aika synkkä, mutta kerrotko vähän tästä HCP Blackista? Kyllä. Sanokaamme niin, että kun sanotaan, että sen lauluja laulat, kenen leipää syöt, niin sen jokainen ymmärtää, että jos semmoista meillä on kaupan, niin siitä kauniisti puhumme. Kuitenkin haluan todeta, että meillä on myös firman kaikki rahat sijoitettuna siihen. Okay. Ja se on tärkeää alleviivata. Se, että onko se ratkaisu, niin voi sanoa niin, että ainakin se on askel varmastikin oikeaan suuntaan, jos on niin, että itsellä on sijoituksia lähinnä vaikka osakkeissa ja velkakirjoissa, niin kuin pääosin kaikki maailman rahastot tarjoavat. Niin tässä todella on sellaisia sijoituskohteita, jotka eivät millään tavalla liity sijoittaessa niin kuin riskiltään kansantalouteen ja pörssiin. Joo, eli HCP Black on hedge-rahasto, onko ymmärtänyt oikein? Se on hedge-rahasto, eli maailmassa on rahastoja 300 000 kappaletta, ja nyt ollaan niin pienessä marginaalissa kuin sen 10 000 rahaston joukkiossa, eli 10 000 niin kutsuttua hedge-rahastoa löytyy maailmassa, ja ketkä ei sitä termiä ole täysin tuttuja, niin voi sanoa niin, että tämä 3% joukkio niin on rahastoja,
ketkä rahaston säännöissä mahdollistaa sen tyylisen sijoittamisen, että voisi laskumarkkinassa myös tehdä voittoa. Eli voi sanoa kääntäen, että kun kuluttaja tapaa meidän alan toimijoita, niin tavatessaan sattumanvaraisesti joukkion, niin 97% heitä, ketä hän tapaa, niin laulu, mitä lauletaan, on todennäköisemmin se, mistä myös kertoja voi saada elantoa, ja silloin se tarina on 97% kannustimet niin päin, että olisi parempi, jos pörssi nousisi ja velkakirjan arvo nousisi. Mutta tämä 3% joukkio, niin voi sanoa, että näkemyksen mukaan voidaan asemoitua niin, että tienataan kun nousee, mutta voidaan yhtä hyvin sääntöjen mukaan mennä niin, että tienataan kun laskee. Joo. Ja sitten tämän 10 000 joukkion sisällä tämä kyseinen HCP Black on 550 niin kutsuttua multistrategiarahastoa, niin tämä on puhdasverinen multistrategiarahasto. Joo. No pureudutaan vielä tarkemmin siihen HCP Blackiin, eli mihin se sijoittaa? Sijoittaako se eri niin kuin omaisuusluokkiin vai millä tavalla sitä tuottoa tämmöisessä markkinatilanteessa pystytään tekemään? Kyllä se on niin kuin nimenomaan, mistä on hyvä aloittaa, että kun katsoo kaikkea, mitä tarjolla on, niin sieltä poimii semmoisia pois, mitä ainakaan sinne ei halua. Eli jotta siitä teemasta pääsee kärryille, niin esimerkkinä velkakirjat, niin HCP Blackissa ei ole mitään velkakirjoja tällä hetkellä. Okay. Se, että tiedänkö mihin korko menee huomenna tai vuoden päästä, en. Mutta 12 vuoden päästä uskonko, että korko on merkittävästi korkeampi, uskon näin. Ja sitä voi jokainen hakea materiaalia taustaa. Korko on poikkeuksellisen matala ja ei ole perusteltua, että tämmöinen kansantalouden perustavaa laatua oleva periaate, että tuleva kassavirta on riskialttiimpi kuin lähellä oleva, että se särkyisi. Ja sen takia niin lähden enemmän siitä päästä, että katson mitä ainakaan en halua. Joo. No onko siellä osakkeita? Osakkeita on, voi sanoa, marginaalisen vähän, eli siellä on 12%. Okay. Ja osakkeet keskimäärin maailmassa, niin nyt täytyy olla tarkkana ne 2 nimenomaista osakesijoitusta, mitä mulla siellä on. Ne ei ole keskimääräisiä osakkeita, niissä on hyvin spesifi, aktiivinen sijoitusstrategia. Mutta keskimäärin osakkeet maailmassa, niin voin sanoa, että riippumatta mitä hinnoittelumalleja katson, niin kaikki osoittaa siihen suuntaan, että seuraava 12 vuotta osakkeille odotettavissa oleva vuosituotto on 0%. Ja tiedän, että se on brutaalia sanoa näin, mutta kuitenkin näin on, että kun katsoo hinnoittelua, niin välillä me ihmiset innostumme yhtiöistä, niiden arvostuksista niin, että hinnoittelemme ne valmiiksi niin korkealle, että tulevat kassavirrat eivät enää riitä tuoton antamiseen. No Blackissa strategiana on tämmöinen aktiivinen hajauttaminen, niin mitä se tarkoittaa? Se on juuri sitä, että mitä kortteja tuolta maailmalta jaetaan, niin sen mukaan allokaatiota muutetaan. Ja se ei ole tosiaan tämmöinen klassinen, että se olisi niin kuin osakkeet ja velkakirjat, vaan sinne tarvittaessa tulee, voi sanoa, arvopaperianalyysin kautta mitä vain. Okay, ja jotta saa siihen hieman kuvaa, niin siellä on vaikka yhtenä lohkona, siellä on henkivakuutusten jälkimarkkina. Joo. Eli aluksi voi ajatella, että mitä hiivattia, mutta näin on, että loppujen lopuksi henkivakuutus, niin siihen liittyy ehtoja, siihen liittyy kassavirtoja, positiivisia, negatiivisia. Siitä tulee ihan analysoitavissa oleva arvopaperi siinä kuin muustakin. Ja liittyen tämmöiseen tämänhetkiseen talousteemaan, niin tietenkin siinä on se hyvä piirre, että se ei liity tähän taloussykliin. Joo. Ja sama on sitten vastaavasti voi sanoa globaalisti suuren luokan luonnon mullistukset. Niin sekin on teema. Siinä on väijämättä riskiä, mutta sitten jos siinä on riskiä kompensoimaan odotettavissa oleva preemia, rahaa, positiivinen kassa, tulovirta, niin siitä jälleen tulee arvopaperianalyysille niin kuin hyvä alue tehdä työtä. Ja tällä tavalla tosiaan se aktiivinen hajauttaminen, niin vaikka nykytilanteessa, missä näyttää siltä, että osakkeiden riski, niin sitä ei ole kompensoimassa odotettavissa oleva tarpeeksi korkea tuotto, niin silloin niistä erkaantuessaan niin täytyy aktiivisesti hakeutua muihin riskeihin, missä se kompensaatio on vielä järkevällä, tarpeeksi korkealla tasolla kannettuun riskiin nähden. No minkälaiselle sijoittajalle Black sopii? Se on
jälleen kerran mietin sitä, että koska omana työtäni, ammattinani teen tätä ja kaikkien on ymmärrettävä, että sen takia minulle on edullista niin kuin edistää tämmöisen rahaston myyntiä ja markkinointia, niin ehkä otan objektiivisen yhden näkökannan siihen, ja se on se, että jos ajatellaan, että meidän teollisuuden ala 97% tarjoaa sellaisia ratkaisuja, jotka vaatii, että osakkeet nousee, velkakirjat nousee, jotta asiakas saa tuottoja, niin tämä tekee väkisinkin se, että sitä ostetaan, mitä paljon myydään. Eli voi sanoa, että suurimmalla osalla on niin, että heillä on lähes vain niitä perinteisiä sijoituksia. Ja tästä näkökulmasta voi hyvinkin objektiivisesti sanoa, että nyt kun maailma on myllerryksessä, niin tämä sopii oikeastaan, voi sanoa, jokaiselle, jolla ei ylipäänsä ole vielä mitään vaihtoehtoisia sijoituksia, koska se lisää silloin sitä hajautushyötyä brutaalin paljon. Eli jos jollain on osakkeita ja velkakirjoja lyö vielä yhden osakerahaston kylkeen, hajautus ei oikeastaan parane juurikaan. Mutta jos lähtee tälle aktiivisen hajauttamisen puolelle, niin jo että siihen salkkukokonaisuuteen joku lyö yhden 10% tällaista, niin lisää sitä mahtavasti. Joku lyö 30% lisää mahtavasti. Niin tähän riskien hallintaan niin sanoisin, että suurimmalle osalle sopii oikein hyvin. Joo. No voiko tähän loppuun sitten todeta, että tämä Black sopii niin kuin just tähän markkinatilanteeseen? Mikä on sun myyntipuhe vielä, vaikka tuossa aika hyvin tuli? Se kyllä sopii tähän markkinatilanteeseen oikein hyvin. Ja kuitenkin täytyy sanoa se, että sitten kun on se hetki, että voi katsoa, että osakkeet esimerkiksi on tarpeeksi matalalla tasolla, jotta odotettavissa oleva seuraavan 12 vuoden tuottotaso näyttää houkuttelevalta, niin ilman muuta tässä tulee myös olemaan osakkeita. Joo. Mutta sinne on kovasti matkaa vielä. Eli ei tule olemaan niin, että vaikka 20% osakkeiden pudotuksen jälkeen millään tavalla ostaisin osakkeita. Joo. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos.